pitäisi päättää, mitä me tehdään talolle. Luit se olikaan sitä perukirjoitusta, mutta tässä on isä ja äidin metsä ainakin joku 100 hehtaaria. Eikö tämä paikka oikeasti herätä sussa mitään? En mä muista oikein mitään. Mä en ole ikinä nähnyt mitään tällaista. Ikään kuin olisi kuollut tiettynä vuosina ja silti jatkanut kasvamista. Onko sellainen mahdollista? Ei. Mitä vittua täällä on oikein tapahtunut? Me hoidetaan tää talohomma nyt kuntoon ja sillä selvä. Tää on mulle mikään terapiareissu.